meikä pitää bileet. Alright, meikä pitää bileet. Alright, meikä pitää bileet. Alright, meikä pitää bileet. Alright, meikä kirjoittaa yksin himassa. Syön irtokarkkeja erilaisia. Syön salmiakkia ja suklaata. Syön lakritsia ja hedelmäkarkkeja, kun meikä pitää bileet. Alright, kun meikä pitää bileet. Alright, meikä kirjoittaa romaania. Tulee ihan supereeppistä tavaraa. Siinä on friikkityyppi, joka istuu himassa, kattoo telkkaria ja kelaa juttuja. Alright. Siinä on aivan sairaan ovela kerronta, joka kertojan ja henkilön näkökulmaa sekoittaa, eikä siitä kukaan yhtään mitään selvää saa, mut hei baby, se on taidetta. Alright, kun meikä pitää bileet. Alright, kun meikä pitää bileet. Alright, meikä kirjoittaa Finlandia puhetta. Pitäiskin lisätä jotain yhteiskunnallista. Ei voi apinoida Lindstedtin Lauraa, mutta ei voi vaan kiittää ja kumartaakaan. Vois kirjoittaa vaikka mielenterveyden hoidosta. Että oisko aika siihenkin jo panostaa, ettei kävis niin, että jengi himassa kirjoittaa jotain romaania ja luulee olevansa Nobel-palkittuja, vaikkei niillä vielä ole edes kustannussopimusta. Kun meikä pitää bileet. Alright, kun meikä pitää bileet. Alright. Meikä kirjoittaa asioista, jotka mua ihan oikeasti pohdituttaa, kuten voiko ihmisten välillä olla todellista yhteyttä vai sortuuko sanojen sillat väärinkäsityksiin ja ihminen on lopultakin yksin. Vai voisiko sielun kultainen kiehkura tavoittaa toisen ihan todella, niin että edes pienen hetken 1 ja 2 on 1. Me tullaan oikein ymmärretyksi. Kun meikä pitää bileet. Alright, kun meikä pitää bileet. Alright, kun meikä pitää bileet. Alright, kun meikä pitää bileet. Ja annetaan iso käsi